Moikka. Tervetuloa tänne Vubu TV:n pariin. Nyt se on vihdoin tapahtunut, nimittäin mun menee sanat sekaisin heti alussa. Blogsburgiin on tullut joulupäivitys ja totta kai sitä on pakko lähteä heti testaamaan. Tätä mä oon oikeesti odottanut todella paljon ja totta kai mennään roolipelinä. Tuu ihmeessä mukaan, nautti joulutunnelmasta. Kello. Mun työ alkaa. Ei vitsi. Myöhästyn töistä. Eiku hetkinen. Mulla alkoi loma. Mitä mä saatoin unohtaa? En mulla olekaan mikään kiire. Unohdiks mä tän? Taisin unohtaa. Okei, mä laitan ton päälle. En mulla olekaan kiire mihinkään. Nyt mä voin rauhassa kerrankin juoda kahvia. Mä en muista milloin viimeksi. Mä voin katsoa telkkariikin. Mun ei tarvi lähteä mihkään. Mä voin istua alas. Täällä on noin samat uutiset. 2 viikkoa sitten. Täällä ei ilmeisesti tapahdu mitään täällä Blogsburgissa. Ai niin. Tänne on tullut lehti. Siinä on varmaan jotain joulumainoksia. Voisin mä silti kattoo. Onneksi mä laitoin noin koristeet. Hetkinen. Outoa. Toi ei oo sulanu. Vaikka mulla onkin nurmikko näkyvissä. Hyvin se sinnittelee. Siinä oli varmaan jäätä. Okei, mä katon tän lehde. Mitäs täällä on? Mikä toi on? Uusi McDonald's on avattu Blogsburgiin. 4 viikkoa lomaa. Mitä ihmettä mä teen? Mä oon laittanut jo koristeetkin. No, ainakin mä voin ottaa rennosti. Ihan ekana. Mä otan lämpimän suihkun. Ja sit mä tiedän. Sit mä lähden käymään siellä mäkissä. Sehän on just avattu. Ai niin, onks se täällä? Täällä se on. Uutta luomiväri. Mä testaan tätä. Tää sopii. Ihan kiva. Okei, mä laitan vielä hajuvettä. Ilman tätä mä en voi lähteä. Ilman yön kuningatarta. Noni, se on siinä. Mä avaan vielä nää. Hei vitsi, tuolla on pimeetä. Sellaista se on, kun on joulun aika. Mut nyt mä lähden. Nyt mä oon valmiina. Hetkinen, mikä se osoite oli? Onks mä oikeessa? Peräkuja 1. Siinä. Siinä se onkin. Miten mä en nähny? Okei, mitä mä ottaisin? Big Mac. Sehän se. Wow. Tää on auki. Mä luulin, että tää ei oo vielä... Häh? Siis mitä ihmettä? Wow. Mä oon ihan sanaton. Tää on iso. Eihän tällaista ollut. Mäkki. Mikä ihana tapa aloittaa loma. Mulla on hirveä nälkä. Vautsi, mikä tunnelma. Paras mennä jonoon. Saanko olla täällä hetken? Juu. Okei. Okay. Moi. Moi. Ottaisinko Big Macin? Blogsburgiin on tullut uusi mäkki. Mahtavaa. Siis mä en oo nähnyt näin hienoa ruokapaikkaa vähän aikaa. Pakko ehkuttaa. Mä otan Big Macin. Okei. Muuta? Yes. Ei muuta. Okei. Tää on viihtysä. Ja mikä menu? Voit mennä valitsemaan pöydän. Okei, mun paras lähtee. Ai. Ja voit tutkia paikkoja. Selvä, kiitos. Okei. Ai niin joo, mun täytyy maksaa. Hetkinen, mitäs maksaa? Big Mac.
Mac and cheese. Ella, yksi Big Mac pitäisi pyöräyttää. Se oli varmaan 8 €. Niin mä ainakin luulen. Mä jätän ne tähän. Se on siinä. Okei. Jes, kiitti. Kiitos. Mihin mä menisin istuun? Hei vitsi, tää on siisti. Wow. Tääkin on kultane. Vaikutteet on varmaan ranskalaisista. Mä en ollut ikinä näin hienossa mäkissä. En niinku missään. Okei. Mitkä maisemat? Suoraan tonne huipuille. Wow. Ja niin siistii. Niin mä meen. Mä meen tähän. Okei. Mä en malta odottaa. Vitsi, mun maha kurisee. Miksi mä käyn vessassa? Onkohan täällä vessaa? Mikä toi on? Käyn kattoo. Tän täytyy olla. Yes! Huh, onneks. Okei, toivottavasti ne ei tuu sillä aikaa. Mä en käydä nopee. Mä kuulen ääni. Ne ehkä tuli äkki takasi. Noni. Vitsi, miten siisti. Mä en oo ikinä ollut näin siistis mäkin vessassa. Ops. Unohdin laittaa tän lukko. Onneksi ei haittaa enää. Nyt paras palata äkkiä paikalle. Jes, ne ei oo vielä tullu. Onneksi. Jes, mä ehin. Wow, ole hyvä. Oi vitsi, näyttää hyvältä. Hyvää ruokahalua. Kiitos. Saanko istua sun vieres? Ai, toki. Okei. Okei. Naama siis näyttää niin hyvältä. Paras iskee kiinni. Maistetaan. Sairaan hyvää. Kauhea nälkä. Pakko ottaa lisää. Mikä sun nimi on? On Olivia. Okei. Mä oon Maria. Okei. Mä haluun liian kauan yksinä, niin upea tää uusi mäkki. Maria! Niin? Katon sun videoita joka päivä. Kiitos tosi paljon. Meillä on sulle yllätys. Ihan totta. Helmi, tule! Kiitos. Mikä se voi olla? Aha. Mitä ihmettä? Ole hyvä. Voi että. Kiitos. Mistä hyvästä tää tuli? Ehkä mun ekoja asiakkaita. Saanko kohta sen tilauksen? Eipä mitään. Maria, kun oot syöny, niin tuutko käymään tuolla takahuoneessa? Ois asiaa. Ihana ylläri. Asiaa. Kuuliks mä oikein? Mä maistan. Ei vitsi, nää on hyviä. Näistä tulee niin joulumieleen. Kiitos! Juu, hetki! Mä pidän hetken vielä seuraa. Nam! Kiitos! Syökää vaan rauhassa. Täällä on ihan upea palvelu. En ainakaan missään saanut tällaista. Mä otan vielä yhden. Tää oli niin hyviä. Tää on hieno paikka. Niin on.
No kiitos. Mä en tarvi jaksaa enempää. Saanko yhden suklaapala? Paras mennä alas. Ei se haittaa. Ai, joo. Kiitti. Toki. Mun paras antaa nää suklaat. Mä en jaksa enää yhtään palaa enempää. Mut mä oon kyllä niin täynnä. Oli ihan sairaan hyvää. Mut mä otan yhden vielä. Okei, mun on paras mennä. Okei. Moi moi. Kiitos Olivia. Kiitos seurasta. Se mulla oli kivaa. Nähdään taas. Moikka. Juu. Okei, mä lähdenkin tästä. Mitä asiaa keittiössä oli? Mun on paras kysyy. Moi! Tän täytyy olla oikeesti paras mäkki ikinä. Kiitos! Moi! Vai olikohan mitään asiaa? Tuletko käymään takahuoneessa, niin voin kertoa asian. Toki! Okei. Mitä ihmettä? Pitäisikö mun mennä perään? Huuto. Ehkä se on joku poliisiasia. Mä oon poliisi. Onks joku hätänä? Okei, mä otan nää suklaat mukaan. Nyt on joku pahasti vialla. Okei. Tavallaan. No. Mitäs jotain kauheat on sattunut? Mä oon poliisi. Mulle voi kertoa. Meillä on työntekijät aika loppu, joten... Okei. Mitä tää pitää sanoa? Toki. Mulla on 4 viikkoa lomaa, niin mä voin tulla. Eikä mulla muutakaan tekemistä. Ei mulla varmaan oo. Okei, haluaisitko sä esittelykierroksen? Eikä mulla muutakaan tekemistä. Ilman muuta. Voi luoja, mihin mä oon nyt itteni sotkenut. Okei. Mennään. Mitähän tästä tulee? Okei, jos mä vaan seuraan perässä. Kuka ehkä edes huomaa, että mä en osaa. Juu! Mä yritän parhaani. Okei, tossa on hampparit. Jos mä oon kyennyt tekee poliisitöitä, kyllä mä pystyn tähänkin. Tai mä tiiä. Eli tässä hampparit tehdään. Juu! Okei, kyllä mä pystyn tohon. No ihan niin simppeleitä. Tässä siis. Okei. Ja täällä on nähtävästi nää suklaarasiat. Okei. Homma selvä. Tää on helppo juttu. Hei Olivia. Anteeks, mut saako poppareita? Moi. Sori, ei kerätä ottaa sun tilausta. Ehkä mä voisin. Mä voisin kokeilla. Mä voin kokeilla tehdä tilauksen. Moi taas Maria. Juu, okei. Mulla on tää suklaarasia. Päivää, mitä saisi olla? Näin se varmaan menee. Poppareita. Joo, okei. Niin, se oli poppareita. Popcorni. Aivan. Selvä. Okei. Ota vaan joku pöytä. Ja mä tuon ne sinne sitten. Häh? Ai niin, se maksu. Mitä ne maksaa? En mä edes tiiä. Ne maksaa, mun pakko käydä kattoo. Hetkinen, popcorni. Se on tossa. Tossahan se onkin. Ota vaan pöytä. Ne maksaa 5. Sai niitä.
Men hakeen vai? Niin, juu, pöytä. Okei. Toivottavasti tää nyt onnistuu. Nyt mä painan suklaat pois. 4 viikkoa. Mun täytyy näyttää, että mä pystyn olla Mäkis töissä. Kyllähän musta nyt tähän on. Okei. Mä oon ihan intoa täynnä. Okei. Eli popcorni. Missä niitä on? Miss! Seuraa! Mitä ihmettä? Nyt Olivia on täällä. Eikä, mun laskut on jäänyt maksamatta. Hei, onks meillä poppareita? Joo! Okei, Olivia taas löytää itenne. Okei, mua ei taidettakaan tarvii. Kysy Helmiltä! Okei. Onks meidän poppareita? Valitettavasti popparit on loppuneet. Joo, haluun. Haluun tavallisia. Okei. Niitä ei siis oo. Voi ei. Käykö joku muu? Tai otan jotain muuta. Käy. Otatko vaikka jäätelön? Mitä meillä on täällä? Mä en sun nähnyt, mitä täällä on. Okei. Käy jotain makeista. Okei. Selvä. Haluisitko jäätelön? Okei, eli näin siis hoidetaan tilanne. Jäätelö. Okei, mun on paras seuraa. Kiitti. Näin siis hoidetaan asiakkaat. Maria. Juu, sitä on kai... Jes. Okei, toivottavasti mä en tehnyt mitään virhettä. Niin. Haluatko hakea jäätelön Olivialle? Joo, totta kai. Olivia tarjoaa näitä karkkeja. Mä otan. Ei vitsi, nää on hyviä. Tää oli joku lakumaku. Kiitos. Paitsi Olivia, minkä maku sä jäätelön haluat? Joo. Ai niin, sekin. Sekin pitää tietää. Mitä? Mitä meillä on? En mä edes tiedä, mitä meillä on. Missä se on se jätskikone? Mä en oo nähnyt sitä. Luulisit, että se on täällä takahuoneessa. Mitä tää on? Maista. What? Voi ei! Siis mä oon tulessa! Voi ei! Ei morjens, mitä mä menin tekemään? Mä oon niin urpo. Ei voi olla todellista. Mä teen äkkiä lumipallon. Mä jäähdytän. Mä heitän itteeni täällä. Ei vitsi. Vitsi, mä oon surkee. Mitä mä menin tekemään? Oikeesti. Mä en pärjää täs. Mutta mä voin tähän luovuttaa. Mun on pakko mennä takaisin. Okei. Mä kerään itteni. Ehkä tää tästä. Okei. Haluatko mansikkaa, suklaata, vaniljaa vai mansikkaa? Okei. Mä otan uusiksi. Mä pystyn tähän. Hetkinen, mikäs tää on? Onks se tässä? Se on tässä. Vai joku swirl-jäätelö? Onks tää jäätelökone? On! On se! Vai se olikin tässä? Okei! Mitä mä en huomannut? Noni, löytyikö jo se sopiva maku. Eikä... Oi ei, toi ei mennyt oikeesti kovin hyvin. Saankohan me pitää edes mun työtä? Maria! Eikä... Mitä tästä käy? Onkohan täällä vaatekomero? Juu! Niin, kuinka tää jatkuu tästä, selvii tietenkin seuraavassa osassa. Ja jos sä tykkäsit tästä, käy ihmeessä laittaa tykkäystä ja käy tilaa kanavaa. Kiitos todella paljon kaikille pelaajille, jotka olitte tässä mukana. Tää oli ihan huippuhienoa. Kiitos. Moikka!